kukaan ei kysy, että miltä musta tuntuu. Todellisuus on sitä, että kukaan ei välitä. Kyllä mä luulen, että siitä niin kuin selvitään. Siellä näkee se elämän raadollisuuden. Nyt on mahdollisuus tämän näköiselläkin tytöllä tulla missä oleks. Siitä nousi semmoista mekkalaa. Mä olisin ikinä uskonut, että ei voi käydä. No! No huhhuh. 8 Suomen kauneinta naista. Julkisuusmyllystä saman pöydän ääreen. Kaunis elämä. Tiistaisin 9.20. helmikuuta alkaen Avalla ja Katsomossa.